Metsän siimeksessä lyhyt elokuva. 20 minuuttia kestää, on draamaa. Hei, Milla, mikä toi on? Shira, älä rupee pietaroimaan, ai! Sattuuks Moona? Kuuliko sä äsken sen? Tänne. Joo, mä kuulin sen. Se on ihan hirveetä. Mua pelottaa. Shira, oikeesti, miten mä pääsen täältä pois? Nouse! Shira, ei! Shira, mitä Shiralle tapahtuu? Ai! Moona, me tullaan. Ootata. Vihdoin päästiin täältä edes alas joskus. Ai! Au! Miksi tiputtauduit? Ettei Shiraa satu. Oita, minä katson syvään. Apua, mikä toi ääni on? Moona, mikä toi ääni on? No en mä tiedä. Nyt et kuvaa. Rupeepa selittää. Moona, rupeepa nyt heti selittämään. Mä en tiedä, mikä toi on. Mä en tiedä. Tää on varmaan spila. No ei oo, mä en tiedä. Oikeesti. Se on totta. En mäkään tiedä. No sitten, kuka tiedä? Miten se on kelppiä? Ei olemassakaan. On nyt. Hui, kuinka söpö pikkui. Siis oikeesti ärsyttää, mikä toi huuto on yhtäkkiä ja toi niinku kävely. En mä tiedä mikä toi on. Mä en tiedä mikä se on niinku. Oikeesti äiti, miksi sun täytyy säikäyttää meidän? Miten sä Milla oot jo noin kaukana? Oota, mä laulan. Mä inhoan sua, Shira. Miksi sun täytyy piehtaroida koko aika? No ei sattunut. Mutta ei ollut vielä tapahtunut. Mitä Annika, mitä äiti tapahtuu? Mä vaan kompastuin tähän rekkiin. Jaa. Mutta oikeesti mikä toi ääni on? Oikeesti? Mua rupee pelottaa jo. Ei täällä voi tapahtua koskaan mitään. Minä olen tässä. Ei täällä voi tapahtua koskaan mitään. No niin, mennään. Oota, Moona. Mä nyt jaksaa. Oota. Rupes. Oikeesti Shira, nyt mä osaan onneksi nostaa sut tästä. Ruusu. Miksi sun täytyy piehtaroida? Moona, miksi sun tarvitsi sanoa? Itse sanoo. Moona, miksi sun tarvitsi sanoa, koska mä olisin itekin halunnut sanoa kuvaa. Oota nyt. Näin. Oikeesti nyt on niin kiva, kun sä et enää piehtaroi. Sitten sä et edes joskus odotat. No joo, ehkä mä voin tämän kerran odottaa. Hehe. Oikeesti kato, kuin lähellä toi kallio jo on. Mennään. No niin, nyt me ollaan ihan jo. No isoiks täällä maastossa? Ui, mitä tuolle hevoselle tapahtui? Ja myös Millalle? Oikeesti? Oon mä sitä teitä. Toi näytti siltä, että toi hevonen kompastui. Oho, ai. Siis toi kompastui toi hevonen niin kuin äsken mä. Hehe. Mut oikeesti toi hevonen kompastui ja Millalle olisi voinut sattua vaikka mitä. Milla! Oikeesti? Nyt kaikki tippuu. No en mä ainakaan tipu. Moona. Mitä? Tuu tänne. No en nyt. En mä nyt halua tippua, mutta mä tuun tuolta reitiltä. Täällä on pehmeät samat, mihin mä tipuin. Juu. Ai! Miksi sun täytyy tehdä noin? No niin, mennään. Älä. Ei. Miksi sun täytyy piehtaroida? Mä en tykkää susta enää. Oh my god, Milla. Eikä se ole sattunut? Sattuu. Sen käteen. Laita sut nyt Shiran selkään. Mä tein oman hepan. Okei. Oota. Nyt mä laitan. Ja nyt
Mun tarvitsee. Näin. No niin, nyt me tässä lähtee, koska... No niin. Mistä Annika? En mä tiedä. Mä lähdin jo tonne kalliolle. Oota, Mona. Mä inhoan sua! Siirrä koko ajan. Mä jätän sut tänne. Älä nyt jätä. Me ollaan maksettu. Sitten. Sattuko? No mitä mä veikkaat, jos mä tipuin seisalta, niin ei varmana tippunut. Tippunut, kun siis sattunut. Onpa täällä kiva vai kävestellä. Ai. Mua ei satu ikinä. Tää laukkas siellä. Ja loppu. Mut ei